Moi. Nyt on aikainen lauantai-aamu ja tänään olisi vihdoin se päivä, kun mä meinaan testata videon kerran tässä nyt tätä mun täysin uutta Shinnagura-nimistä hiomakivisarjaa. Tämähän on mielenkiintoinen tuttavuus Japanista. En tarkalleen tiedä, milloin tämä tuli ulos. Oikein on ymmärtänyt, niin tämä tuli ulos, tämä tonnikivi, aikaisemmin, ja sitten tähän sarjaan kuuluvat 3000 ja 6000 tuli hiukan myöhemmin. Mä satuin saamaan käsin tämän kiven joulukuussa viime vuonna, eli siis nyt eletään lokakuuta, eli näin kauan kestää, kun uutta kiveä lähdetään niin sanotusti tuomaan maailmalle. Eli koko valmistus kautta toimitusketju, niin kyllä se aina on 6 kuukaudesta eteenpäin. Oma tuntuma nyt, kun olen tätä käyttänyt 1,5 vuotta ja oikeastaan ihan tosissaan tässä nyt viimeiset kuukausi kaksi, niin musta vähän tuntuu, että mulla on tässä käsissä nytten kivi, joka on ainakin 2020-luvun, jos ei koko 2000-luvun yksi parhaimmista kivistä. Tämä 1000-kivi, joka mulla nyt on kädessä, niin ei varmasti ole kivi kaikille. Ne, jotka on käyttänyt oikein kovia kiviä, voi hiukan vierasta tuntumaa, mikä tästä tulee. Mutta mä taas, joka on käyttänyt niin kuin kymmeniä ja kymmeniä, jos ei satoja kiviä, niin mun ensinäppituntuma oli aivan välittömästi 30 sekunnin jälkeen, että nyt mulla on täysin uniikki kivi, jonkalaista mä en ole koskaan käyttänyt aikaisemmin. Se tuntuma oli niin erilainen. Tämä on siis todella aggressiivisen tuntuinen, siis nopea kivi. Nämähän on luonnonkivijauheesta osittain tehty. Eli tässä on Mikawa Nagura jauhetta seassa. Ja tämä tonnikivi varsinkin, niin tässähän on, tai luvataan, että yli puolet on tonni karkeuksista, mutta tässä on joukossa karkeampaa jauhetta, joka tekee tästä sitten nopeamman. Eli jälki, minkä tämä jättää, on pikkusen tonnia karkeampi, varsinkin jos sä käytät voimaa, niin tämä on niin kuin, en mä sano, että olisi lähempänä 800, mutta kyllä tonnin alapuolella hiukan on. Mutta jos viimeistelet tavallaan niin kuin helläkätisemmin, niin sä saat sen tonnin jäljen tästä ulos. Mutta sanoisin, että jos käytät oikein karkeata kiveä, esimerkiksi nyt 180, 220, niin pystyt sieltä aivan helposti pomppaamaan tähän ja saat ihan hämmästyttävän nopeasti lopputuloksia. Mä ajattelin, että nyt tehdään pieni testi tässä samalla, kun en ole tätä mun uutta Glestein-sarjaa, tai eihän tämä nyt mulla nyt mikään täysin uusi sarja enää ole, vaan mähän olen myynyt tätä Glesteinia jo koko tämän vuoden, ja tämähän on mielenkiintoinen veitsi, että tästä löytyy sivusta nämä pienet kuopat, jotka suurimmassa osassa veitsiä on ihan koristeena, niillä ei ole mitään roolia. Perinteisesti näillähän on tarkoitettu sitä, että se materiaali, mitä leikataan, ei tartu niin helposti tähän kiinni. Mutta valitettava totuus on, että suurimmassa osassa veitsistä nämä on ihan puhdas koriste tässä sivussa. Mutta tässä veitsessä niin on mielenkiintoista, että nämä ihan oikeasti toimii. Eli kun mä oon tällä leikalla esimerkiksi perunaa, joka nyt on tyypillinen semmoinen tuote, joka tarttuu kiinni, jos perunaslaisseja lähdet leikkaamaan, niin on varmaan ensimmäinen veitsi, mikä mun käteen on osunut, jossa ihan ehdottomasti niin kuin slaissit irtoaa käytännössä suurin osa. Vasemmalta puolelta tämä on täysin sileä, eli tämä on itse asiassa oikea käti sille, että tästähän saa tästä sarjasta sitten myös vasenkätisten version, mutta tämä on nyt se malli, mikä meikäläisellä on. Tämä veitsi on ollut mulla käytössä nyt 1,5 vuotta tuolla kotikeittiössä. En mä tätä ihan päivittäin käytä, mutta hyvinkin säännöllisesti. Tämä speksien mukaan, tämähän on, nyt pitää luntata, eli tämä on niin kuin Akuto 440 metallista. Ja speksien mukaan tämä sanoo, että tämä pitää tavallaan niin kuin rosteriteräksistä pykälää reippaasti paremmin leikkuu tehonsa. Ja kyllä se nyt käytännössä pitää paikkansa, että en mä nyt niin helläkätisesti kotona näitä käsittele loppujen lopuksi, kun tarkoitus on ollut saada terotettavaa itselle. Ja tämä on niinku itse asiassa tuntuma mulla nyt sormissa, että tämä on todella hyvä. Mutta jotta me päästään tätä terottaa, niin pitäähän tämä nyt sitten tylsyttää. No,
nyt se saatiin silleen sopivasti semmoiseen ihan niin kuin, perinteiseen, niin sanotusti mun termeillä, pyöreään kuntoon. No, ei käytännössä leikkaa. Jos tuolta hitaasti vetää, niin me saadaan se leikkaamaan, mutta veitsi on käytännössä mun standardilla ihan umpityylsä. Kun katson tätä veistä, niin tämä vaikuttaa tavallaan, että tässä olisi joku 70-30 terotus. Mä varsinkin omissa veitsissäni harvemmin innostun tästä 70-30 terotuksesta, että kyllä mä sinne sen enemmän sinne V-terotuksen suuntaan aina yleensä niin kuin ne käännän. Shinagura-kivi, tähän on periaatteessa nyt lainausmerkeissä periaatteessa splash and go, mutta en mä sitä itse käytä niin. Eli mä nyt näytän, että miten tämä käyttäytyy, kun mä kaadan tähän täysin kuivaan kiveen. Eli tämä on se kyseinen yksilö, mitä mä nyt oon käyttänyt tässä pitkään. Ennen kuin aloitan, niin mennään vielä pari yksityiskohtaa tästä kivestä. Eli maailmalla on nyt tästä tonnin kivestä kaksi eri versiota. Mun kauppa taitaa olla nyt se ainut, jolla on tämä leveä versio. Eli mä teetätin ison erän ihan puhtaasti näitä standardikokoisia, eli 70-millisiä kiviä, kun se taisi olla 60 jotain milliä se alkuperäinen yksilö. Ja mä aika lailla voisin sanoa, että mä inhoan näitä kapeita hiomakiviä. Mun mielestä se on ihan niin kuin ajan tuhlausta käyttää niitä. Eli mä haluan, että kivessä on pikkusen leveyttä enemmän, jolloin mä saan sen koko terän tehokkaasti niin terotettua. No niin, palataan takaisin ja katsotaan, miten tämä käyttäytyy, kun mä laitan tähän vettä pintaan. Eli jos mä nyt hieron tämän veden tänne, niin tämä ei holahda tänne sisään niin kuin monessa muussa kivessä menee. Mä alun perin vertasin tätä kiveä jopa tähän Serax tonnikiveen, eli 10-10-malliin. Ja sehän on niinku semmoinen semisoukkeri, että vaatii sen 10-15 minuuttia ainakin vettä. Tätä voisi verrata myös Morihei tonniin. Molemmissa on luonnonkivijauhetta, mutta mä sanoisin, että tämä on aivan älyttömän paljon nopeampi kuin Morihei tonni. Ja sitten tämä toimii rosterimetallien kanssa huomattavasti paremmin kuin Morihei tonni. Ja voisi verrata myös Kenson tonniin. Siinä meiltä löytyy semmoista samaista karkeutta eli rouheutta, mutta se on tyyliltään hiukan erilainen se kyseinen kivi. No nyt kun mä oon tässä kädellä silitellyt tätä kiveä, no nyt mä sain sen veden sinne uppoamaan. Eli toisella käyttökerralla siihen pintaan jäisi jo ehkä semmoinen kerros, millä mä voisin aloittaa tämän terottamisen. Katsotaan, käyttäytyykö tämä niin kuin sille, että mä voisin sitä niin kuin suoraan tässä lähteä käyttämään ilman pinnan aukaisua. No, nyt ei tarvinnut vetää kuin muutama veto, niin me heti nähdään, että metallia lähti irtoamaan. Tämä on tämä tuntuma. Joo, nyt tämä käyttäytyy silleen, että ei tähän tarvinnut lähteä niin kuin vettä lisäämään. Okei, mä laitoin 3 kertaa nyt vettä tuosta lasista, ja tämä toimii nyt jo normaalisti. Eli nyt semmoinen kommentti, eli mähän tylsytin tämän veitsen. Yleensä tämmöisessä tilanteessa, jos mä saisin noin tylsän, eli minun termeillä pyöreän terän terotettavaksi, mähän lähden automaattisesti sieltä jopa 220 osastosta liikkeelle. Ja siitä menisin 400-800, ja mitä kiviä mä nyt sattuisin sitten käyttämään. Nyt mulla on tämä tonnikivi, joka speksien mukaan sisältää pikkusen karkeampaakin jauhetta mukana, että niin varmasti on sieltä 800 sen tehoja pitäisi löytyä. Ja kyllä se siltä vaikuttaa. Siis mä oon tykännyt tästä tehosta alusta saakka. No taas tuli lisättyä vettä. Mä tykkään tästä tuntumasta. Tää on niin kuin älyttömän paljon mukavampi kuin moni tonnikivi, jotka on semmosia pintakovia. Tämä kivi luokitellaan niin kuin puolipehmeisiin. Eli sä saat tämän kyllä kulumaan tämän kiven. Eli joku voi tykätä kyttyrää, että tämä on liian pehmeä, että kuluu liian nopeasti. Mutta mä semmoisen vinkin voi sanoa, että mä oon kyllä terottanut niin monta veistä,
Ja ei tämä nyt kauheasti ole mulla kyllä kulunut, että mä tasaan säännöllisesti. Tämän tasasin eilen tätä videota varten, että mä olin tällä muutaman veitsen terottanut. Ja se slarri, mitä se tähän lähtee tuottamaan, niin se on tämmöistä samettimaisen mutaista tuntumaa. On aika lähellä mun mielestä jopa niin kuin Seraksin tonnikiven sitä slarria. Pikkusen erilainen on Moriheissa. Tämä on niin kuin äänimaailmaltaan tasainen. Tässä ei ole mitään popsahduksia ja napsahduksia, niin kuin löytyy vaikka sitä kuromakutonnista, joka siis on todella tehokas, mutta yllätään täysin erilainen. Tämä kivi ei mene oikeastaan koskaan tukkoon, eli se on tämän äädyttömän hyvä hyöty, että vaikka sulla on niin kuin pehmeitä metalleja, mitä työstäsit, niin ei mene tukkoon. Pintaan jää sitä metallia kyllä, mutta se on älyttömän helppo puhdistaa sitä pois. Et tässä ei tarvitse oikeastaan tehdä semmoisia erikoisia niksi pirkan ohjeita hyödyntäen temppuja. Ekstra nakuroita ei tarvitse käyttää. Tämän pystyy pyyhkäsemään helposti puhtaaksi tasotuskivellä. Hyvä olisi nähdä tosiaan, miten tämä käyttäytyy myös sitten, kun tämä on ollut vähän aikaa tuolla altaassa. Nyt mä en puhu mistään 10 minuutin uittamisesta, vaan mä veikkaan, että jos se minuutin on siellä altaassa ja sen jälkeen avaa sen pinnan, niin se toimii niin kuin täydellisesti. Vähän sama tyyli mulla on nyt Moriheen kivien kanssa ollut tässä tovi. Että tästä kivestä voi kyllä sanoa, että ei tämä mistään siistimmästä päästä ole. Että kyllähän tätä niin kuin liejua tähän syntyy. Ja se ei välttämättä sovellu silloin kaikille, että vaatii semmoiset tilat, missä voi vähän sotkea. Että jos haluaa sen täysin puhtaan kiven, niin silloin pitää kyllä mennä tuonne Shapton lasikiviosastolle, joka on ehkä se kaikista siistein kivi käyttää. Kävin tuolla mikroskoopilla oikein katsomassa, että miltä tämä näyttää tämä mun terä, että sitä kumminkin aika hyvin tuossa pyöristelin tuolla tiilenpalalla. Eli on itse asiassa yllättävän hyvä. Ja se pitää kyllä paikkansa se kommentti, mikä tuolla on, että jättää helposti niin kuin alle tonnisia jälkiä. Valmistajahan sanoo, että tämä on niin kuin heidän käsityksen mukaan markkinoiden yksi nopeimmista kivistä tällä karkeusrangeillä. Ja varmasti niin kuin hyvin lähellä totuutta toi kommentti. Joo, ihan kiva kyllä sormituntuma tässä ilman muuta, että no niin, hypätäisiin eteenpäin. No niin, tässä mulla on nyt tämä 3-tonninen kivi. Että ehkä se haittapuoli tässä sarjassa on, että kaikki kivet on about saman värisiä. Että tämä kivi on itse asiassa demokivi, jonka mä sain silloin joulukuussa 2022. Ja mä oon tätä käyttänyt. No nyt, tämä oli mulla minuutin, maks 1,5 minuuttia tuolla altaassa. Mä pyöräytän tähän näin. Se pikkusen imasee luonnollisesti nyt tuonne tasotuskiveen sitä vettä, mutta tähän tuli heti semmoinen kerros vaalean kermaisen väristä periaatteessa nagura niin kuin jauhetta tai powderia tuohon pintaan. Ja kun tästä lähtee liikkeelle, niin tässä on kyllä niin kuin semmoinen efekti tapahtuu vähän, että saa hakea niin kuin 3-tonnista, mikä saa saman tuntuman. Kenso on pykälää kovempi. Tämäkin luokitellaan pinta pehmeäksi, mutta mielestäni reippaasti kovempi kuin tuo tonnikivi. Hyvin samalla tavalla kumminkin käyttäytyy kuin Kenso. Ja on slarrimaisempi kuin esimerkiksi Moriheen 3-tonninen tai Moriheen 4-tonninen. On tämä vaan niinku mielettömän jännän tuntunen. Mä sitä ihmettelen aina. Se on mulle niinku semmoinen merkitsevä juttu, tämä tuntuma, miltä se tuntuu tässä kiven pinnassa. Mutta tosiaan niinku tehoa tästä löytyy, että niinku hyvinkin pienellä vetojen määrällä
tuon saa niin kuin parannettua tuosta tonnitasosta ylöspäin. Kävin tarkistamassa, miltä nyt mikroskoopilla näyttää tämä jälki. Mä olin vähän hämmästynyt, että kuinka nopeasti tämä kivi sai noin tonnikiven jäljet piiloon. Että ei mulla mennyt tuossa kuin pari minuuttia ja veitsi on ihan omassa luokassaan. Ja nyt mulla on tässä tämä 6-tonniskivi. Mä vedän vaan muutamia vetoja tässä pinnassa. Tämä on niin kuin hyvin samantyylinen. Toi 3-tonninen käyttäytyy veden osalta hyvin samalla tavalla. Jos haluaa siihen slarria pintaan, niin pitää vähän tehdä töitä sen eteen. Loppujen lopuksi tämä kivi on niin kuin helppo oppia käyttää. En näe tässä niin kuin mitään vaikeuksia. Mulla ei ole ollut semmoista tilannetta, niin kuin toiset raportoi noista kivistä, että eivät saa tavallaan niin kuin pintaa auki tai metalli tarttuu kiinni. Eli nämä on sellaisia oppimisjuttuja, mitä jokainen joutuu käymään läpi niissä omissa kivissä. Mutta niin ei se nyt kovin montaa käyttökertaa vaadi, niin jokainen löytää sen niksi, millä se sieltä onnistuu. No nyt tuntuu kyllä meikäläisen sormi ihan hyvältä, että ei mikään paperisilppuri, mutta kyllä tällä nyt meikäläisen keittiön askareet tekee. Eli oma suositushan on aina, että kun käyttäjällä on aivan pyöreä veitsi tai siinä on silmillä nähtäviä koloja, kuoppia, niin silloin aloitetaan se erottaminen sieltä 224 osastosta. Mutta nyt kyllä, kun sulla on oikeat kivet, niin kummasti kyllä tämmöinen ihan umpipyöreen tylsän veitsen terottaminen jopa tonnikivellä onnistuu yllättävän nopeasti. Ei mulla tuossa nyt minuuttia mennyt kovinkaan paljon. Eli mähän on sanonut, että veitsen terotuksen pitää onnistua 5-10 minuuttia, niin siinä saa tämmöisen tylsän veitsen kuntoon. Ja minäpäs taidan tästä nyt tehdä seuraavaksi paketin tuonne kauppaan ja lisätään siihen mahdollisuus hankkia tämä Klesteinin veitsi mukaan, että mä oon tähän kyllä ollut tosi tyytyväinen, että pitää teränsä yllättävän pitkään, on helppokäyttöinen ja pitkäikäinen. Kiitos, jatketaan tästä päivää eteenpäin. Moi!